Jäällä siis USA:n ykkösjoukkue Miamin yliopistosta lyhytohjelman jälkeen nelosena. Myös heillä Ruotsin tapaan musiikkimedli, jossa ei sinänsä mitään kantavaa teemaa. USA on ykkösjoukkue lähtenyt selvästi hakemaan tällaista tanssillista linjaa tässä vapaa-ohjelmassaan. Amerikkalaiset ovat äärettömän tarkkoja käänteiden ja vastakäänteiden puhtaudessa kaikissa askelsarjoissa. Twisteliiden oikeasta suorittamisesta voidaan sitten olla useaa eri mieltä, mutta varmasti nakuttavat aika tasaisen pisteitä näistä askelsarjoista. Erittäin tarkkaa ja täsmällistä työtä tekevät amerikkalaiset, mutta musiikin tulkinnasta voidaan sitten taas varmasti olla montaakin mieltä. Näin siis USA ykkönen. Ei suurempia virheitä tällä joukkueella kuitenkaan. Ei, hienosti luisteltu ohjelma.
Ja nythän tilanne on siis se, että Marigold Ice Unit johtaa pisteen 197.29. En usko, että USA-laiset heitä hätyyttelevät. En minäkään. Mutta sitten siinä perässä kakkosena Ruotsin ykkösjoukkue ja sitten tällä hetkellä kolmannella sijalla Suomen toinen joukkue Rockets, joiden pisteet siis 180.32. Sitten ratkeaa suomalaisten mitalien väri näiden pisteiden myötä. Elementeistä 58 tasan. Komponenteista hieman vähemmän 57.48. Tiukalle menee. Eli yhteensä 115.48. Ja näillä pisteillä USA menee neljänneksi, eli Rocket säilyttää kolmannen sijansa. Nyt täytyy kyllä tuulettaa ja suuresti, mutta minusta pisteet menivät aivan oikein. Teknisistä pisteistä he saivat enemmän kuin Rockets tekivät tarkempia astiasarjoja. Mutta esittämisessä sitten taas Rockets meni edelleen.